Noniin, mihin me siis mennään? Eetu? Odota. Minä on tässä. Joo, mennään 1v1. Käy tohon. Jotain 1v1. Mä oon 50. Mennään. Areena. Okei, areena. Okay. Otan mä siis saman luodaatin vaan kuin sä. No ei mua haittaa, ei sun tarvi. Kuhan et ota mitään nössötaktiikkaa. Ei siis tää on oikeesti, en mä tiedä. Joskus sanoo, että noobik, mutta mä katon bovia siis. Okei, no mä en tiedä onko se noobi vai ei, mutta... Ai hitto! Koma! Ai hitto! Hitto sun kanssa kuolee! Enkä kuole! Kuole sinä! Vitsi mulla lagaa! Mulla lagaa ihan vitsisti! Mulla lagaa! Mä en voinut liikkua. Mulla se vaan juoksit paikalla. Täks mä näen? Missäs minimies on? Ja vitsiä! Mä en edes näe sua. Mulla sä vaan juoksit paikallaan tuolla ylhäällä. Siis Leo, mä siis hyppäsin ihan se saatiin. Niin mut mulla niin sä vaan juoksit ihan niinku paikallaan siellä ylhäällä. Ai. Se mä en tiedä mitä täällä pitäis... Mikä mun sensitivity on? En tiedä mäkään muu. Mikä lekka juoksee paikalla? Missä helvet? Missä sä olet? Sä vaan juokset paikallaan. Saksan serveri. Saksan serveri. Miksi? Oota hetki, mulla on se... Mä haluan settingseihin. Oota hetki. Tapa mut vaan. Ei mua kiinnosta. Open scoreboard. See more. Avaan nisatta sillä on. Joo. Mistä ihmeestä? Joo, nyt on paska. Sitä ite. No tää ei oo vieläkään hyvä sensitivity, mutta... Ai vittu, mä rootin itteeni! Ara jäyty. Joo. Eikö mä heitin sun granaatin? Niin, mut mäkin ammuin. Mäkin heitin granaatin. Lopeta ton bovin käyttäminen! En mä voi mitään tolle boville. No otan mä sit varmaan huono. Otan mä niinku huono. En mä tiedä, mutta ota vaan joku ase. No niin, mennään uudestaan 1v1. Ai joku... Mä otan random loadout. Missä sä nyt olet? Mä tässä. Noobeki. Mä otan random loadout. Mennään samaa mattia, mä otan random loadout. Ota hetki, mulla on yksi juttu. Mun asetukset, niin... Mun senssi on ihan liian iso. Noniin, Eetu. Itse sun leveli on 51 ja mun leveli on jo 3. Kikeli. Niin mä otan vaan kokonaan random loadout ja mä sain bovin. Ei ole, tää on mun yksi. Mä sain tietenkin tää on noukan, mä otin random loadout ja mä sain bovin. Ota tosta.
Mä puukataan sua selkään, se vannisottelu. No niin, ota siitä! Mulla oli 120 helttiä. Niukka lehkeltä. Saa Oota, pysy paikalla, mä haluan tehdä vitun. Mä haluan tehdä vitun. Tää ei sitten tee sun damagea. Mikäli liasta pois. Okei, mä otan Leo vuodelta, missä sut tykkää. Ei ollut hirveän hyvä se. Laita se moottorisaava pois. Nää. Kyllä siinä on tommi. Oi hitto! Mä en eimaa yhtään, mä vaan ammun. Mä otin povia muuten randomilla, mä sain... Mulla on ihan hullu momentti. Ei niin, kaikki noobit vaan ei. Tietenkin sniperkele. Hyvä yritys. 5-0. Painatko niinku weaponsi, niin täältä voit ostaa avaimilla eri. Joo, no on. Ostaa eri aseita sieltä. Avaimilla. Mistä voi ostaa siis eri aseita? Sulla pitää olla niinku sulla pitää olla niinku tos... Onko sulla tossa alhaalla niinku play? Joo, weapons. Joo, tässä. Sit sulla pitäis, jos sen QS:ssä saat avaimia, niin sä voit ostaa eri aseita. Mulla on nyt 1 avain, mutta... Ei saada mitään. Monta avainta pitää saada? Riippuu minkä aseen sä haluat. No ihan sama. No niin, mennään pelaamaan. Alkaa shoot. Vedän mä pelkällä shotgun loadoutilla. Vedä vaan. Tai no itse asiassa älä. Musta tuntuu, että shotgun on aika hyvä. Vittu ei mitään backgroundista. Shotgunit on vielä pahempia. Mietin, mä en oo pelannut tätä kertaakaan ja mulla on nyt... Joo, hitto nää aseet on perkele. Vitsi, mä luvi... Vittu mun crochet! Vittu mun Simo! Vitsi, mä Leo, mä otan saman looda. Mä otan Ari looda. Aka. Oli Assa. Leo. Perkele. Mulla tällikataan handgunia. Mutta handgun on niin hyvää. Mulla on siinä eri versio. Tää vittu verkko. Perkele. Mitä nyt saa? Mä ehdin ladata mun aseen tossa samalla. Ai! Handgun on niin hyvää. Ota handgun. Niin mulla on tää handgun. Ihan paskaa. Se vittu toi saman. Ei! Ihan perä.
Leo, siis oletko naisilla, jos sä puukotat ton special abilityn jotain selkää, niin se one-shottaa. Joo, vitsi, nyt tää musiikki oikeesti pois. Musiikit pois. Edu, näetkö sä yks? Leo. Tähän näin. Siis Osku on pelannut tuo enemmän, jos oot niinku parempi kuin Osku. Mikä hito on Cross? Ei. En mä tiedä, mä menin vahingossa tähän. Perkele sunkaan. Mä en tiedä minkälainen tää mappi on. Tää on vammasin mappi koko pelissä mun mielestä. Noniin. Ole hyvä vaan. Tää on niin iso. Ei toi se ole, että kuinka iso se on se, kuinka, mitä sä käytät sitä. Mutta on perseestä. Mä oon jumissa seinässä. Okei. Okay. Missäs millimies voisi olla? Sä saat niin ensileen. Melkein hyppäsin alas mapilta hitto. Se on parempi kuin Osku. No Oskulla on vähän huonompi setuppi kuin mulla. Ja Oskulla on eri aseet, tää basic loadout on järkyttävä. Tää on ärsyttävä toi basic loadout. Se on niin spämmi. No joo, mutta tää handgun, niin tää on aika hyvä. Niin on. Jos sen pelaa oikein. Kukko juoksee vaan paikalla. Niin säkin juoksit äsken.